Ruthenium, joskus myös ruteeni, on harvinainen siirtymämetalleihin kuuluva alkuaine. Sen kemiallinen merkki on ruthenium ja järjestysluku 44. Se kuuluu myös platinaryhmään. Ruthenium on normaaleissa olosuhteissa hyvin stabiili eikä reagoi happojen kanssa. Ruthenium kuitenkin hapettuu helposti. Sen löysi venäläinen Karl Claus ja se sai nimensä muinaisen Venäjän alueen latinankielisestä nimestä ruthenia. Ominaisuuksia, fysikaaliset ominaisuudet. Ruthenium on kiiltävä, hopeanharmaa metalli. Puhdas ruthenium ei ole kovin hyvin työstettävää verrattuna esimerkiksi rautaan. Ruteniumin kiderakenne on heksagonaalinen, HCP. Ruteniumin sulamispiste on 2334 celsiusastetta ja kiehumispiste noin 4150 celsiusastetta. Sen sähkönjohtavuus on huonompi kuin kahdella muulla jakson metallilla. Isotoopit ruteniumilla on useita pysyviä isotooppeja. Muolimassan määrityksen tarkkuutta on rajannut se, että tarkkoja mittauksia isotooppien suhteellisista osuuksista luonnossa ei ole pystytty tekemään. Kemialliset ominaisuudet ja yhdisteet. Ruthenium on hyvin kestävä metalli, eikä se reagoi ilman kanssa. Se ei reagoi ei-hapettavien happojen kanssa eikä esimerkiksi kuningasveden kanssa. Ruthenium voidaan kuitenkin liuottaa suliin emäksiin ilman läsnä ollessa. Ruthenium reagoi epämetallien kanssa vasta korkeissa lämpötiloissa. Poikkeuksena on hapettavat aineet kuten Cl2 ja F2. Ruteniumilla on useita hapetusasteita. Sen korkein hapetusaste on 8 ja alhaisin I. Yleisimmät hapetusasteet ovat 3 ja 4. Ruthenium muodostaa kompleksiyhdisteitä koordinaatioluvuilla 4-10. Ruteniumin yleisimmät oksidit ovat ruthenium 8. oksidi eli ruthenium tetraoksidi ruo 4 ja ruthenium 4. oksidi eli ruteniumdioksidi ruo 2. Ruo 2 on kiinteää ja väriltään joko sinistä tai mustaa, ja se syntyy 1000 asteen lämpötilassa. Ruo 4 on taas hyvin haihtuvaa ja keltaista. Ruo 4 ei ole stabiili ja kuumennettaessa se räjähdysmäisesti pelkistyy ruteniumdioksidiksi. Ruo 4 voidaan valmistaa hapettamalla joko KiO4, KmNO4 tai Cl2 avulla. Ruthenium muodostaa sulfidin, telluridin ja selenidin vain hapetusasteella 4. Halide ja ruthenium muodostaa hapetusasteella I6, korkeimmilla hapetusasteilla vain fluorin kanssa. Ruteniumilla tunnetaan muutamia organometalliyhdisteitä. Ruteniumin klooriyhdisteitä ovat esimerkiksi ruthenium 3-kloridi eli ruthenium trikloridi, RuCl3 ja ruthenium 4-kloridi eli ruthenium tetrakloridi, RuCl4. Ruteniumille on tehty korkeimmilla hapetusasteilla vain muutamia komplekseja, joista monet ovat epästabiileja. Suurin osa ruteniumin tunnetuista komplekseista on hapetusluvulla 4 tai 3. Hapetusasteella 4 se muodostaa RuX6, 2 komplekseja XF, CL tai VR, jotka ovat oktaedrisiä, mutta helposti pelkistyvät RuX3 komplekseiksi. RuX4 komplekseilla on 2 paritonta elektronia, joten niillä on magneettisia ominaisuuksia. Myös RuX3 KOMPLEKSIT ovat oktaedrisiä. Tällä hapetusasteella ruthenium muodostaa useita halidi- ja syanokomplekseja. Pienemmillä hapetusasteilla ruthenium muodostaa joitakin komplekseja, mutta nämä ovat helposti hapetettavissa korkeamman hapetusasteen komplekseiksi. On kuitenkin huomioitavaa, että tällä hapetusasteella selvennä ruthenium voi muodostaa pysyviä komplekseja, jotka pystyvät absorboimaan näkyvää valoa. Ruteniumilla ei ole biologista merkitystä, mutta saattaa olla karsinogeeninen, tahraa ihoa ja kertyy luihin. Ruo4 on hyvin myrkyllistä. Historiapuolalainen kemisti Jedersej Niadeki väitti löytäneensä 4-sinekymmesinen eliansine alkuaineen vuonna 1808
eteläamerikkalaisesta platinamalmista hän nimesi löytämänsä alkuaineen vestiumiksi asteroidi Vestan mukaan. Hän julkaisi tulokset, mutta muut kemistit eivät pystyneet toistamaan Niadekin tuloksia, jolloin hän ilmoitti vetävänsä pois alkuaineen löytämisensä. Hän ei tutkinut vestiumia enempää. 1820-luvulla Uralilta löytyi platinamalmiesiintymä, josta sitä tutkiva Jöns Jacob Berzelius löysi vain platinaa. Tarton yliopiston professori Gottfried Wilhelm Osanen väitti löytäneensä esiintymästä 3 uutta alkuainetta, jotka hän nimesi poluraniumiksi, ruteniumiksi ja poliniumiksi. Kasanin yliopiston kemian ja farmasian professori Karl Klaus löysi sakasta, joka jää kun platinamineraalia liuottaa kuningasveteen, rodiumia, palladiumia, osmiumia ja iridiumia. Klaus löysi ruteniumin vasta rahapajan jäännöksistä. Näin hän oli osoittanut Osannin löytämät poluraniumin ja poliniumin virheellisiksi. Klaus osoitti, että Osannin löytämä rutenium sisälsi vain pienen määrän puhdasta ruteniumia. Hän julkaisi tutkimustuloksensa 1844. Klaus antoi valmistamalleen puhtaalle metallille nimen ruthenium. Alkuaineen nimi juontaa latinan kielen sanasta ruthenia, joka tarkoittaa Venäjää. Ruthenium oli viimeinen platinaryhmän metalli, joka löydettiin. Esiintyminen ja valmistus ruthenium esiintyy tyypillisesti muiden platinametallien kanssa samassa malmissa. Merkittävimmät esiintymisalueet ovat Etelä-Afrikka, Ontarion provinssi Kanadassa ja Uraljoki Venäjällä. Ontariosta löydetty ruthenium on pentlandiitissa ja Etelä-Afrikassa löydetty pyrokseniitissa. Ruteniumin pitoisuus maankuoressa on arvioiden mukaan 0,0001 ppm. Rutenium eristetään kuparin ja nikkelin rikastuksessa syntyvästä sivutuotteesta tai sulfidimalmien sulatuksen sivutuotteista. Tavallisesti rutenium eristetään tislaamalla se liuotuksen jälkeen. Liuotus tehdään tyypillisesti suolahappoon, johon on lisätty klooria. Tällöin syntyy Ru4, joka tislataan. Tisle johdetaan joko natriumhydroksidin alkoholiliuokseen tai suolahapon vesiliuokseen, jolloin syntyy ammoniumruteniumkloridia vasen kaarisulku NH4-3RuCl6. Tästä rutenium voidaan pelkistää vetykaasulla. Rutenium voidaan myös eristää ydinjätteestä, jolloin saadaan myös ruteniumin radioaktiivisia isotooppeja. Käyttö suurin osa tuotetusta ruteniumista käytetään leijeringeissä. Ruteniumin lisäys tekee leijeringeistä kovia ja korroosion kestäviä. Jo 0,1% lisäys titaaniin tekee siitä yli 100 kertaa korroosion kestävämpää. Ruteniumia yleensä lisätään joko palladiumiin, platinaan tai titaaniin. Ruteniumin leijeringejä käytetään hyvin korkeita tai matalia lämpötiloja mittaavissa instrumenteissa, elektroniikassa ja lääketieteellisissä instrumenteissa. Ruteniumia voidaan käyttää myös katalyyttinä. Merkittävä kohde on aurinkokennot, sillä osa ruteniumin komplekseista absorboi hyvin näkyvää valoa. Toinen merkittävä kohde on rikkivedyn hajottaminen kadmiumsulfidin ja ruteniumdioksidin seoksen katalysoidessa reaktiota. Ruteniumin organometalliyhdisteitä käytetään alkeenien metateesin katalyyttinä. Ruteinia voidaan käyttää vedytys- ja muissa pelkitysreaktioissa joko yksinään tai platinan kanssa. Sen oksidit sen sijaan toimivat alkoholien ja alkeenien hapetuskatalyytteinä. Yksi ruteniumin merkittävistä käyttökohteista on elektroniikka, ja sitä käytetään vastuksissa. Erään ruteniummolybdeeniseoksen on havaittu olevan suprajohtava 10,6 kelvinin lämpötilassa. Lisäksi ruteniumia voidaan käyttää koruissa. RuTeniUm
106 on käytetty lääketieteellisissä sovelluksissa. 106 ruhajotessaan vapauttaa beta-säteilyä, jota voidaan käyttää syöpähoidoissa. 106 ruu on käytetty erityisesti silmäsyöpien hoidossa. Ruteniumin organometallikomplekseja on tutkittu syöpälääkkeenä.